Keitteessä teille, että teillä on ottaa uutta videota. Me ollaan lähdössä tällä viitolla, eli me ollaan vielä totona maantai, tiistai, tessit ja torstai totona. Ja me aletaan battailla ja me lähdetään perjantai läystärää, mutta siitä tulee elinenen video. Me ollaan siellä läystärässä perjantai, lauantai, sunnuntai, maantai. Ja mä tuon sen sitten erillisen videon sieltä läystärässä ja mennään lauantai puuhamaahan. Se säyssä, niin se on elinenen video. Mutta tänään mä aion tuota semmosen videon, mitä tulee huomenna YouTubeen, missä mä aion nurmittaa. Sitä aion semmosella simmelillä, mä voin näyttää. Ja sit mä aion semmoset puu, tuon siis ja otsia, semmoset pihrit, niin niillä. Niin semmoset tänään tulee semmonen tasva pihahistutusta, semmosia pihahommia tulee. Eli se on semmonen video tulee tänään YouTube, ja huomenna YouTube, semmonen, missä mä sitten teen tällaisia tommosia leittäynumittoja tai tällaisia tommosia, niin se tulee huomenna YouTubeen ja sitten tulee se mun läistää video. Ja mä aion tehdä enemmän videoita tuu ennen tosta tuun. Mä oon huomannut, että tuon taikin on kesäloma ja sataa vettä, niin taitti ottaa mun videoita. Ja mä sanoin, että tänään mä tein siis perjantaina uuden videon, laitoin sen eilen. Ja mä tänään paljon sitä on tasottu tämän päivän aikana, niin tarvitaan pistää mä sen huomenna. Jos sitä on tasottu 11 kertaa, niin mä pistän sen vasta sitten huomenna. Mutta katsotaan, että paljon se, jos sitä on tasottu tänään noin 50 kertaa, niin se tulee se tänään YouTubeen. Mä en tiedä, mutta mä katson, että paljon sitä mun uutta videoa on tahtanut. Mä voin linttää sen tähän sitten. Mutta mennään etäajan simmelillä. Sitten ulmittuleitulilla. Sitten tuo tuollaisia otsia, pitkiä otsia, niin semmoisilla puuleittulilla. Ja mun pitää näyttää tuolla tommonen sireenipusta. Mut tuolla on tommonen, jos se näkyy tonne, niin tuolla on tommonen. En tiedä näkyykö se, mutta mä voin zoomata. Näkyykö siellä on toi pulun pesä. Pulun pesä. Ja näitä just näitä otsia mä vähän leittää, mutta tuolla on pulun pesä. Siellä on siis oikeasti, siellä on pulun pesä. Niin sitä taitelaisia linnunpesiä, niin älä häiritä, mutta mä leittaan siis nuolivitoin, rimmelöin ja sitten putsaan. Mä hän silmeni nähdään. Niin nyt mä ajan tästä, mihin mä eilen jäin tosta. Mun piti mennä enää tosta ohjelmaa. Täällä topua tahet saada, niin mä en ehtinyt, mutta nyt mä ajan. Ja mä näytän, miten tää simmeli toimii. Simmeli toimii silleen, että vapauta tosta. Ja sit se on noin. Ei, se on noin simppeli. Mä ajan. Nyt mä vähän haravoin. Laitan näitä kirtokunnumistoita ja sitten mä ajan vielä tosta. Tuohon jäi vielä vähän. Ei tä mennä. Eli tosta painetaan ja sitten mä ajan tuot yhdestä ohasta, niin nähdään tuot. Sehän on vasta tänään. Mä otan sarjan, ei vaan arvaa, niin nähdään tuot. Ja sitä, että on nottoset. Ja sitten taas leikki. Näytän
se näkyy sinne. Ja miten tää putsataan? Eli täältä otetaan tätä meniää. Meniää. Tähän tarvitsee kadella. Täältä tätä meniää, niin tää voi raaputtaa siten, että raaputtaa se. Eli tää tohon testelle. Siis tohon tulee, se on ihan vatta tuo ja nurmikko. Ihan minun vahtimellä tai jollain, niin tohon tulee aina tuossa menniä. Tuonnekin. Tää on hyvä, että täällä putsailee välillä. Oho. Mä laitan, ettei vaarassa paitaa tuossa tähän. Hänelle nopee voi loistua. Sitten tuo valmis vetää hänen sinne, mihin sä otit sen. Seuraavaksi tulee tommonen. Viiratta vaan tässä vai tässä vaan. Seuraavaksi on ennen viiratta. Mä en itäisi ole viiratto. Haluan vaan sanoa tätä viiratta. Täällä on saatu viiratta. Sä tiedät, että viiratta on paljon näitä. Joo, haadi. Haadi paljon. Viiratta vaan jattuu ja jattuu. Tää on niin, että hyvää läppää tää viiratta. Mä leitän näin enää tota. Niin leitetaan tästä vähän semmoinen. Siinä nää. Tän pois tästä. Katso tohon. Siellä on. Nyt jos ne näette. Niin aika paljon tossa on. Mä menen tuota alas, pistän jalan päälle. Ja. Sitten tuota harjoitetta ja tuota lapista ja sen on nää pois. Tästä vaan eestä ja sitten mennään toiseen paikkaan. Tää vähän näytetään sellaista sataa vettä. Että mä ihmettelen, jos te ihmettelette, mistä näkyy vähän näitä tippejä, niin siitä, että tämä on hirveästi luvattu, että täällä on vähän sotaa. Nyt on luvattu teille, mutta en niin hirveästi, koska täällä nyt vähän sataa. Mutta tää on sellainen saatavalla, niin mä en ole tekittävä, mutta tulee. Tää sataa, niin ei voi tuvata. Ei voi tuvata, mutta siis sitten on. Sitten se on semmoista, että täällä menee taas tuu, mutta mitä tuvat teillä? Mitä nyt? Mutta nyt meitä, mitä me pystytään tuvat teille. Ja sitten jos me ei pystytä tuvaa, niin me ei vaan ei tuota ja
Toivotaan sitten tuu sadon loppu. Mutta enemmän yritetään tuvata teille katsojille sisältöön. Välillä joutuu semmonen, että sataa vettä niin paljon, että... Sataa niin paljon vettä, että ei voi tehdä. Minäpä teen ja en hypätäkään. Tuolloita paljon. Vuppuni. Mä telon tästä toneesta vähän. Eli tää on tämmönen attutone. Ja tää on attutone. Nyt mä timmenöin tässä näin. Tavallaan hyytyy. Mitäs se nyt on vaan? Poistu, tää hyytyy. Tää vaan välillä hyytyy, välillä ei. No, mä tuun vaan, mä leittää nyt tää alueen tässä näin sitten. Mun nyt tapahtui silleen, että hyytyy tää attu tässä, tämä attu. Niin mä joudun laittaa toisen asun tähän. Ja tää taas satamaan niin paljon, että mä aion nyt, että ootte saaneet tätä rimmeliä sitten nähdä, kun mä oon tätä tehnyt. Mä voin yhden divin näyttää sen ison bensaan, miten se otetaan pois, mutta tällä, mutta sit mä siirryn noihin niin pihteihin, näihin puu-yttuihin ja sit sen jälkeen noihin nurmituettuihin nähdä. Tämä mä voin vielä tehdä näyttää sen jälkeen. Mä itse rimmelöin nää ennät vaan enää. Jos olette nähneet tätä rimmelöimistä ja nyt aika paljon, niin sitten saatte nähdä niitä. Mä olen ne ottanut pois ja sitten muut vaat. Ja mennään. Vie viimeinen. Kaikki niin saattaa. Rimmaamista, niin mypä vaan rimmaa ilman, että tuu vaan, että sitten tässä olisi jotain iloa teille ja tätä sitten nähdä tuon mojen nurmittoa vielä ja nurmittoa ei kyllä ja sitten nähdä mojen nähdä sitten tuon tatotaan noin puut. Nyt leitetään vähän otsia ja me lähdetään tuotta tuonne teittipuistoon tuonne Savelaan tuonne Putimäteen. Niin mä en enää aja rimmelillä, mutta vähän sen vielä näillä otsatatsilla. Leittää otsia pois. Ja tää tulee huomenna YouTubeen. Me ei ollut huomenna aamulla vähän ajelee. Jään ruohonleikkurilla nurmittoon ja sit niillä tuohon, mihin mä en pääse tuolla nurmittoleikkurilla. Niin silmelillä vielä ajan. Mutta nyt näillä ja sitten lopetan mennä sen teittipuistoon ja huomenna ajetaan nurmittoleikkurilla. Ja mihin en pääse tuolla nurmittoleikkurilla, niin sit silmelillä. Tässä
Poistellen. Täällä on vähän tämmösiä säätsiä. Niitä voi vähän poittaa sitä. Ei näitä taittia tarvitse. Niitä mä oon ottamassa täällä. On vähän näitä käänneemmin. Poit. Silleen tänne sitten. Tuosta voitti. Noin. Tosta poitti. Varaatto on toi linnunpesä. Pulunpesä on tuossa. Tonne tän pois tosta. Sitten vaan totta, ettei oo mitään ja totta. Mä otan vielä nää poitti. Mut sitten mä mennään sinne teittipuistoon. Niin siellä mä sitten tuun vaan YouTubeen. YouTubesta videoa, josta tää mä otan ne tassivideoa. Niin ei sitten linki YouTubeen videoa. Miten tää, mutta mä se tähän. Mutta sitten vasta tuossa lintu on pesinyt pois. Lipataan nää vaan pois. Mä laitan tämmönen tiini ja nähdään tot. Nyt se on selvitetty. Tai no ei selvitetty, mutta nyt se on leikattu. Niin että nää mitä mä halusin pois. Ei tänne ei tuu nyt enää niitä otsia mitä tulis naamaa päin. Mä otan vielä tuolta vähän sen. Tuosta vähän. Hyvää huomenta vaan taiteilla. Mä sen hätäisin syödä aamuvalaa. Laitoin omisaappaa tosta. Mä en ajaa nulmitta. Mä en ajaa tän nulmiton ja ton nulmiton. Ja sitten tuota tän nulmitta. Mutta annetin tän mun vajan. Tossa on mun vaja. Niin annetin sen eestä oleva nulmitto. Niin mä ajan sen ja tuvan teille. Sitten laitan tän mun puhelimella on semmonen eritoimisjuttu. Mä laitan sen. Mä annan sen loppusanat. Sitten mä editoin tämän videon ja samalla kun se lentää mun puhelimessa, niin mä ajan nää nulmitot meidän sisälle. Ja sitten tänään tulee tää video YouTuben puolella ja perjantain tulee sitten, tai perjantain tuossa video, vaan se tulee sitten maanantai tiistain se täysillä video. Mutta mä lähden nyt, mennään tottua, ettei oo mitään täällä. Eli jos on jotain tommosia, että tippoja ja tappeja, niin laittetaan niitä just tosta. Mä tuun ajan nulmihan. Ja tuun luohonleitturi pääsee tohon. Ja niistä mihin ei luohonleitturi pääse, niin mä tuun siellä rimmeillä ajamaan vielä. Katsotaan, että tää on nyt tunnossa tää nulmitta. Tää näyttäis olevan. Sitten tää toinen nulmitta. No. Tonne. Ja nyt mä voin ajaa nulmita. Mennään ajaa nulmita.
tullu. Niin tota... Niin ei aina ikinä seisot ton nurmikkoleikkurin tällä puolella. Tällä puolella. Älä ikinä vaan seisot tällä puolella. Tosta. Tuloisuus. Ja mä ajan tän nurmiton totona ja puoliston nurmiton. Ja se ja te. Mä ajan kaikki nurmitot ja tuvaan teille sen sitten. Mä puhdistan sen ja loppuun nää. Mennään. Eli puhdistetaan tää nurmikkoleikkurin. Tai yritetään puhdistaa, mä olen yksin täällä. Eli mennä jotain pois tuota. Sitten mitä lähtee, niin jotain vaan pois. Ja nyt ei lähde pois, niin sitten niitä ei oteta. Ja mitä lähtee pois, niin jotain oteta. Eli ei vielä lähtee. Hyvin lähtee. Lähtee tosi hyvin. Iltanurmi lähtee, mitä nurmi. Vielä haljaa tuota. Ylhäältä. Ylhäältä sitten vähän. Noin tuossa on lastettu, niin se pitää vähän tuota. Mä vien ton tonne ja sitten teen loppuun. No niin, video oli tää tosiaan näin. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä peltoispäätä alas, vaikka tilaa tänä sieltä alapuolelle, jos sitten vielä tenoisesta punaisesta nappurasta siitä ja sitten tellon päällä, niin missä on mun videoita. Jos haluat tämmösiä videoita, missä leitetään nurmittoleitturilla ruohoa ja simmelillä noita pustia ja otsasatsilla noita otsia otetaan pois, niin mä voisin tehdä semmosen, mä voisin tehdä toisen tien semmosen videon sitten, kun toi nurmi, kun tarvitsee sitten leitänsä jotain. Pidemmittä puhetta, me nähdään seuraavassa videossa, mitä siellä näystellään video pieneen tai mitä näystellään. Me ollaan siellä maantai, tiistai, tiistai, tosta ja perjantai, eli 5 päivää. Ota, maantai, joo, ei maantai, perjantai, vaan perjantai, lauantai, sunnuntai, maantai, 4 päivää. Ja tolmivät. Ja se tulee video myös, mutta en mitään puhetta, jos tyttäisit tästä videosta. Niin. Ja se tekisi tosi hyvää mulle, jos pistäisit sieltä alla tää semmosen punaisen. No semmonen niinku punainen neljä. Ei neljä, vaan semmonen punainen suoraan. Tämmönen niinku viiva. Suoratainen tulma juttu. Semmonen niinku suolataiteen muotoinen juttu. Niin se on välitään punainen paino siitä. Sitten siinä on semmonen tello tuoli panna siitä. Ja sit pistää semmonen, että se on harmana sello. Kun mä teen videon vaikka Minecraftista, niin sä saat sit ilmoituksen siitä, että mä oon tehnyt sen videon. Ja jos te haluatte tämmösen videon, niin laita tonne tommenteen tonne alapuolelle. Jos te haluatte tommosen, missä mä ajan trimmelillä ja nuomitoleittuilla ja sit niillä otsia poittaa sen. Pidemmittä puhetta, mä laitan tänne tää mun, mitä mä tuvasin silloin perjantaina se. Mitä mä osaan Lappiin, mutta tavarat, niin mä rinkkaan sen sitten tähän myös. Mun pieni voittaa, mennään sen osuudessa, mitä siellä on. Älä sitä.